Väänänen nyt nosto. Näin pääsee sitten Soiri palloon hän rooliin. Wingbackinä hänkin on pelannut tämän kauden pitkälti. Toki välillä myöskin ylimmän kolmikon roolissa. Buzelap syötti Olusani. Paikka Terholla, kääntö takatolpalle. Ja Rudakov selvittää tämänkin. Rui Modesto hojikoo, tulee kovaa päälle. Väänänen laukoo pallon maaliin. Santeri Väänänen, 2 minuuttia pelattu. Saattaa tietysti johtua siitä, että tällä kertaa oletettavasti se nimikin selässä on oikein kirjoitettu. Nyt tulee Väänäseltä loistava riisto. Ja sitten Malikin yritys. Eikö pelaajat vähän myöhässä taka-alueelle. Olusania. Väänänen vetopaikka. Väänänen tällä yli maalista. Lähellä on Santeri Väänänen iskeä HJK. Puhuttiin. Mutta huhut olivat jotain ihan muuta. Tutuutta kenties emme koskaan saa tietää. The Buzelab syöttää Murilo. Hiemalle jää taakse syöttö, mutta Väänänen ehtii siihen kuitenkin ensimmäinen. Omea tarjaus on säästämänä, mutta Oliver Reitala on siinä vieressä seuraamassa. Eikä pilliinsä puhalla. Sitten pallo oikeaan laittaa HJK. Yliko toistaiseksi on pystynyt pitämään HJK muotonsa ulkopuolella. Miten käy nyt? Väänänen. Väänäsen nostolinjan taakse sinne tulee olla Sanja liike, hieno on pusku, mutta upea on myös Rasmus Leisikin ja siitä yksi mahdollisuus vielä Ilvekselle. Nopea avaus Mangalle, Manga. Larsson näyttää oikealle, että siellä mennään. Palloa kaataan keskustaan Pennaselle sitten Bujara. Ei pääse tuohon palloon. Kulmalipulle mennään. Lyhyenä pelataan tämä. Kostikka. No onko siinä heti ensimmäinen paikku Väänänen? Ja katselin, että oliko... Vastassa Martti Haukio ja ei lähde Tero haastamaan, vaan päättää vielä kiertää Väänäsen kautta, joka antaa kyllä mainion pallon boksiin. Yllä. Sinne taka-aluetta kohti, mutta äijällä kuitenkin katkoa Arko Mensa. Nyt ylitolva menee nurin, mutta onnekkaastikin pääsee kuitenkin palloon. Väänänen. Väänänen, hyvä keskitysyritys taka-alueelle, se tulee. On menossa palloon ennen kuin Serrares hänelle huutaa, että jätä minulle liian myöhään Koskinen. Hieno taklaus Väänäseltä ja se Rarens taustalla. Apurina nappaamassa porjui. HJK maalilla puolestaan Jakob Tonnander ei joutunut kertaakaan torjumaan. Yksi Rui Modeston yritys, joka meni hieman yli maalin. Nyt Kasper Terho.